on etsikilpailu parilla salukilla. Ja niin liikkeellä 480 perus matkasalukille. Hyvin vetää kakkonen. Nyt oli vähän, nyt kokemus näytti sitä, että hiukan niin kuin kiinnitti johonkin muuhun huomiota, mutta hyvin tullaan. Ja ohitus menee, näyttää hyvin, eli siitä vaan sitten anna painaa. Ja tässä oli hieno juoksu, eka juoksuksi. Alkaako ura voitolla, mutta ykkönen on siitä vähän eri mieltä ja kolmannekin tulee mukaan. Tässä tulee hyvää kilpailu. Kakkonen jättää. Yksi, kolme. Mikä se on parasta aloittaa kilpailuuran voitolla heti? Onneksi olkoon. Kun vielä tulee valkoista kaikilta, niin tämä on sitten, että voitte uskoa, että